Pirjetä. Vastassa on vanha seuratoveri Oulusta, Janne Niinimaa. Molemmat ovat entisiä Oulun Kärppien pelaajia. Sitten Kiitä Ylönen, mutta ei pääse oikein Fadusin vartioinnista. Fadus katsoo siinä vähän taakse tuomariakin, että koukkasiko hän liian kovaa, mutta en usko, että näistä vielä tänään jäähylle lähtee. Ei näistä pienistä koukuista, mutta kyllä pelaajat tiedostaa sen, että ne ovat varmaan äärimmäisen varovaisia, että mitä tyhmiä jäähyä ei todellakaan tänään oteta. Kiprosov. Joka todennäköisesti pelaa viimeistä ottelua suomalaisella liigajäillä. Vähän aikaan oli sitten osoitteena NHL taikka Ruotsi. Grönman saa vastaansa Koiviston. Sitten tulee Sihvonen ja takaa Hämäläinen, joka hänkin saattaa pelata viimeistä ottelua vähän aikaa jokeripaidassa. Erik Hämäläinen on siirtymässä myöskin Ruotsiin. Tässä lähikuvassa kuitenkin Rami Koivisto, joka on tehnyt hyvän paluun näihin pudotuspeleihin. Koivistohan oli loukkaantuneena runkosarjan loppuvaiheet, kun yleisö varmasti nauttii näkemästään. Toistaiseksi jännitys säilyy. Numerot tasan 0-0, 11-11 pelattu. Fredrik Norrena on tänäänkin aloittanut erinomaisesti TPS-maalissa. Pari vaarallista tilannetta, mutta mies on torjunut ne erinomaisesti. Summanen, joka painetaan sitten selästä jäänpintaa. Mies siinä vähän katselee tuomaria ja katsoo, että kuka tuo työntäjä oli. Se oli Petri Varis, mutta ei siitä sen kummempaa. Aloitus viedään TPS:n P-pistelle. Tämä on selvästi hallissa semmoinen pieni odottava tunnelma, että eihän tämä hienointa jääkiekkoa tämmöinen virheiden minimalisointi, mihin pyritään. Eihän se mitään hienointa hurlumheikiekkoa, mikä sytyttää yleisön. Sitä se ei ole, mutta tietysti kummatkaan joukkueet ei todellakaan halua tehdä tässä vaiheessa mitään älyttömiä virheitä. Joten siitä ymmärrettävästä syystä nämä joukkueet pelaa tällä tavalla. Janetski siirtää kiekon Hämäläiselle. Hämäläinen pystyyn. Varis tavoittelee sitten Jokiharjoa, mutta siellä oli valppaana Petteri Nummelin. Nummelinhan tuli mukaan edelliseen peliin. Hän loukkasi ennen viime sunnuntain peliä päänsä alkuverryttelyssä ja sitten paitsio. Ja se aiheutti sen, että mies oli pois parista pelistä matkan varrella. Palasi kuitenkin sitten kaukaloon ja palasi todella näyttävästi viime torstaina. Ja nyt sitten TPS, kun saa nämä pelikieltomiehensä mukaan, niin valmennusjohtaja katsonut olevan syytä hajoittaa Nummelin ja Harilaa. Nummelinhan on koko kauden pelannut Kimmo Timosen kanssa, mutta nyt sitten kun miehet onnistuvat hyvin torstaina, niin oli varmasti aika luonnollista, että sitten Smirnov tuli nyt nuoren Mika Lehtisen paikalle Kimmo Timosen pariksi. Saarikoski. Kiekko takaisin päätyyn Törmäselle. TPS saa purettua se keskialueelle. Valtteri Immonen, joukkueen kapteeni. Ja sitten tulee ensimmäinen rangaistus. Ensimmäinen rangaistus tulee ja se tulee Smirnoville. Ja hänen koukkauksensa kohteena Timo Norppa. Huitominen merkitään rangaistuksen syyksi. 12.22 aika ja jäähylle Alexander Smirnov. Tämä oli mielestäni aika turha jäähy nimenomaan Smirnovin kannalta. Keskialueella peli ei ollut lähelläkään omaa maalia. Huitominen tuossa vaiheessa erittäin, erittäin vaarallinen ratkaisu oman joukkueen kannalta. Ehdottomasti. Jokereilta jäällä. Juha Ylösen johtama ketju, Valsteen, Ylönen, säilynoja puolustajina Sormunen, Hämäläinen. TPS asettaa ykköskenttänsä pois luettuna Summasella, Lehtinen, Koivu, Grönman, Kiprusov. Tätä Jokereiden ylivoimakenttää vastaan. Ensimmäinen rangaistus tässä viidennessä finaalissa ja Jokerit pääsi ensimmäistä kertaa pelaamaan ylivoimalla. Ylönen ei saa kiekkoa oikein mukaansa ja se pomppii aina Jokereiden päätyyn saakka. Hämäläinen kiiruhtaa kuitenkin paikalle ennen Lehtistä.
Ja TPS vaihtaa Summanen sitten jäälle. Lehtinen ulos. Hämäläinen tuo kiekko sisään. Sitten Sami Vaasteen ja maalilla Sormunen ja Norrena. Siinä Jokerit tuli vähän kuin puoli vauhdilla, puoli salaa tuonne sisään, mutta saa rakennettua hyvän tilanteen. Kyllä, TPS pelaa tuota alivoima sinin vaan hyvin tässä. Sami Vaasteen antaa erittäin hyvän syötä tuossa Sormuselle, joka nousi kyllä hyvin tuolta. Mutta Norrena oli jo valmiina kyllä jo torjumaan, että suoraan räpyläisen kiekkoista tuossakin tulee. Ja hyvin myöskin oli Saku Koivu siinä oman maalivahdin apuna lähikuvassa. Pietarsaaren poika Fredrik Norrena, joka nyt taistelee ensimmäisellä varsinaisella liigakaudellaan Suomen mestaruudesta SM-finaaleissa ja yhtenä näiden finaaleiden parhaana pelaajana. Janetski kaatuu kiekko Jokiharjulla. Janetski uudelleen. Siniviivalla Strömberg Immonen. Ja TPS:llä nyt Suvanto Alatalo. Ja Suvanto Fandus. Kiprusov Grönman. Neljön keskellä Petri Varis. Immonen menettää kiekkoon ja TPS pääsee purkamaan. Ja sitten nopea avaus. Varis. Kääntö Janetskille ja Jokiharjulle. Jokiharju kiekko Immoselle. Immosen siirto Strömbergille. Strömberg suora laukaus ja Norrena torjunta. Ei minkäänlaista maskia edessä. Norrena tekee varmaa työtä. Niin tekee Sulanderkin toisessa päässä kenttää. Siirto Janetskille. Smirnoffin jäähyä jäljellä enää parikymmentä sekuntia. 14 minuuttia pelattu ottelun ensimmäistä erää. Numerot tasan 0-0. Janetski. Vaikeuksia saada kiekkoa sisään TPS siniviivalta ja näin tilanteessa paitsi jo 8 sekuntia vielä Aleksander Smirnovilla rangaistusta jäljellä. Yllättävän passiivisesti Jokerit on tuon ylivoimapelinsä Janetskin kentällä on ollut ongelmia tässä ylivoimapelissä. Nähdäkseni siinä yrittää pelata liian loistavaa paikkaa kuin se, että siirrettäisi pakeille kiekkoa ja kolme miestä nousisi maalille. Tässä kyllä Immonen antaa hyvin Strömbergille. Strömberg ampui suoraan syötöstä. Mikalahan on erittäin hyvä laukaus, mutta tossa se laukaus ei kyllä lähtenyt niin hyvin. Ja sen takia oikeastaan Norrena suhteellisen helposti pystyi torjumaan, vaikka oli vähän tuo torjunta-asento oli sinänsä vähän hauskanlainen. Smirnoff jäällä, joukkueet täysilukuiset. Niinimaa. Ja kiekko pomppii takaisin Marttikaiselle. Marttikan ampuu maalille. Niinimaa pysäyttää sen ja vetää sitten Lehtisen kautta. Kiekko jää ilmeisesti sinne Lehtisen housuihin kyllä, suojuksiin. Ja peli katkoo ajassa 14.39. Janne Niinimaa. Jokereiden 19-vuotias puolustaja ja tässä sitten vielä nuorempi Miikka Kiprusov. Vilahti kuvassa TPS:n toinen maalivahti. Ja sitten on vuorossa Harri Silgren, joka tänään pelaa keskushyökkääjänä. Viimeksi pelasi Turussa hyvällä menestyksellä Saku Koivu ja Jere Lehtisen kanssa TPS:n ykkösnyrkissä. Sormunen kiertää Smirnoffia, nousee maalille ja pääsee pujottamaan vielä kiekkoa. Maalikin siirtyy jo pois paikoltaan. Vahva nousu Sormuselta, joka yllättävän helposti pääsi kiertämään Smirnoffin. No, Smirnoff ei pelannut siinä miestä ja Sormuselle ei tuo rytminvaihto kyllä on ihan samaa luokkaa kuin minulla hyökkäällä, mutta röyhkeä hyvä nousu. Ja suoraan maaliin kohti, niin kuin pitääkin näissä tilanteissa, vaarallinen tilanne. Ylönen, jota Smirnoff yrittää horjuttaa. Strömberg jättää kiekon Valsteinille. Ylönen. Puolen vaihto ja siirto Häväläiselle. Jokerilla vaihto kesken. Timonen käyttää sitä hyväkseen. Ja vauhtiin Alatalo. Ja sitten Jokerit. Mutta Tulossa jäähy. En tiedä, siinä Grönman oikeastaan aika lailla oli paikallaan. Ja siihen sitten, ei vai tuleeko, ei. Kyllä se on vaan pitkä kiekko. Siellä oli jo kädet pystyssä siihen malliin. Ajattelin, että tuleeko tuosta jäähy. Tässä tilanne uudelleen. Grönman paikallaan. Ja kyllä siinä Juha Lind aika paljon itse auttaa tuota heittäytymistä. Kyllä siinä itse auttaa Juha Lind jossain määrin, mutta tietysti kyllä Grönmanin jalka on myöskin. Toisaalta joku toinen tuomari olisi tuossa voinut viheltääkin, mutta ehkä sinänsä hyvä, että tässä tämmöiset hiukan epäselvät tilanteet vielä annetaan mennä tässä vaiheessa läpi. Immonen laitaan. Konttila, mutta vastaan tulee hyvin Niko Mikkola. Uudelleen Mikkola. Sitten kuitenkin vauhtiin Rami Koivisto, jolla vastassa Kiprusov. Laukaus menee ohi. Norrena maalin.
Jukka Tiilikainen. Ja sitten ollaan jo Sulanderin päässä, josta Strömberg toimittaa kiekon kuitenkin Immoselle. Rohkeasti Janetski oman maan edestä. Lähettää vauhtiin Rami Koiviston. Koivisto hukkaa kiekkoon ja sitten siellä kaadetaan miehiä TPS maalinkin edessä. Yleisö viheltää, kun Tiilikainen nousee, siirtää kiekon Jari Lehtiselle. Kaksi entistä Espoon pelaajaa ja nyt tulee sitten Saku Koivu. Kiertää. Siirto maalin keskelle Nummelinen, jonka laukaus kilpistyy kuitenkin Jokerin puolustukseen. Sitten taistelee Harila, Koivu, Nummeliin,